Tervehdys. Karoliina, Hei. Hei. käy peremmälle. 30-40-vuotiaan tulisi käytyä, käydä tarkastuksissa keskimäärin kerran vuoteen, mutta tämä on kauhean yksilöllistä, että, että riippuu siitä ihan henkilökohtaisesta tilanteesta. No niin, onko viime käynnistä pitkä, pitkä aika? Viime keväänä kävin tarkastuksessa. Viime keväänä. Yhtäinen jännitä, No ei enää jännitä, että tietenkin silloin peruskouluaikoina oli vielä vanhan koulukunnan hammaslääkäreitä, jotka oli tosi kovakouraisia, mutta kyllä nämä hmm. nyky nykyhammaslääkärit on ihania ja parasta on, siis, on huomannut, että mun lapset, jotka on aika pieniä, niin ne rakastaa hammaslääkärille menemistä. Niin just. No ihan se, että jees, et saa tarroja ja hammasharjoja ja tahnaa ja Oho. se on kiva. yllättävän kivoja tänä päivänä, täytyy myöntää. Hmm. Kaikki on nähty ja varsinkin ne huonokuuntosimmat suut myöskin on nähty. Ja... Kaikesta selvitään ja periaatteessa sellaista niin kuin mahdotonta tilannetta oikeastaan eteen ei tule. Selvä. Katsotaan nyt ne hampaat läpi, että ei muuta kuin suu auki vaan. Siitä se lähtee. Mm -hmm. No Karolina hampaat oli hyvässä kunnossa, että reipas potilas ja erittäin hyvä Kotihoitaja voi sanoa, että, että, että ihan, ihan oikein hyvä tilanne, että ei hirveästi nuhteita voi antaa kun jatkaa. Niin kuin tähän kiastin on tehnyt, niin, niin ihan hyvä tulee ja hyvä tulevaisuus hampaiden puolesta.